pallokissat on. Paksa tuloksia. Tonne Googleen. Siis ne on lopputulokset. Okei. Ei siellä ole mitään mahdollista, mikä väliä on. Joo. Yes. Sitten kun tää peli on loppumassa, että mä tuun kun tauko, niin mä tuun alas ja lasken sen. Kiitos. Mitä? En tiedä. Mä en nähnyt yhtään, mutta on tylsää. Kädessä täyttäis pitää. Joo.
Ja palaa.
Onssi, pallokissat, ensimmäisen puolen ja toinen puoli. Näetkö sä, Janne, vaihtopalloa tuolla päässä? Oli, mä vein sen itse sinne, mutta kun ei nyt tästä enää, niin...
Hyvä. Thank you.
on pallokissa toinen puoli ja eka puoli. Onko tämä nyt 2-0? Thank you.
Hello, tuuks sä kuvaat ton meidän peli? Tuu vaan, noi halus Onssi ja pallokissat haluu pelin jälkeen tän heidän videon, niin mä pääsen tekemään sen sit saman tien. Palttiarallaa, joo, tässä on niin kuin 20 minaa jäljellä tätä pallokissat peliä vielä. Juu, kiitos. Moro.
Pasi! Pasi! Hei, toi vaihtopallo on tuolla kiekkoringissä ton punaisen takana. Kiitos. Se 4 minsaa jäljellä. Joo. Kiitos.